Suoraan verrannollisuus tarkoittaa, että kaksi suuretta muuttuu samassa suhteessa. Kun toinen mitta suurenee, myös toinen mitta suurenee samassa suhteessa. Kääntäen verrannollisuus tarkoittaa, että kun toinen mitta suurenee, niin toinen mitta pienenee samassa suhteessa. Katsotaan esimerkkejä. Sinä kävelet 5 kilometriä. Sinulla kestää 1 tunti. Sinä kävelet 10 kilometriä. Sinulla kestää 2 tuntia. Matka ja aika kasvoivat. 5 kilometriä kasvoi 2-kertaiseksi. 5 × 2 = 10 kilometriä. 1 tunti kasvoi 2-kertaiseksi. 1 × 2 = 2 tuntia. Matka ja aika kasvoivat samassa suhteessa. Matka ja aika ovat suoraan verrannollisia. Sinä ostat 2 pizzaa. Pizzat maksavat 16 euroa. Jos sinä ostat 3 pizzaa, pizzat maksavat 24 euroa. Kun sinä ostat enemmän, sinä maksat enemmän. Pizzojen määrä kasvoi 1,5-kertaiseksi. 2 × 1,5 = 3. Pizzojen hinta kasvoi 1,5-kertaiseksi. 1,5 × 16 = 24. Kun sinä ostat enemmän, sinä maksat samassa suhteessa enemmän. Määrä ja hinta ovat suoraan verrannollisia. Jos sinun auton nopeus on 40 kilometriä tunnissa, matka kestää 1 tunnin. Jos sinun auton nopeus on 80 kilometriä tunnissa, sama matka kestää 1,5 tuntia. Kun sinä ajat nopeammin, aikaa kuluu vähemmän. Auton nopeus kasvoi 2-kertaiseksi. 40 × 2 = 80. Aika puolittui. 1 / 2 = 1/2. Kun sinä ajat nopeammin, aika kuluu samassa suhteessa vähemmän. Nopeus ja aika ovat kääntäen verrannollisia. 2 työntekijää tekee työn 8 tunnissa. Jos työntekijöitä on 8, sama työ kestää vain 2 tuntia. Kun työntekijöitä on enemmän, työ kestää vähemmän. 8 × 4 = 2 tuntia. 2 henkilöä × 4 = 8 henkilöä. Kun työntekijöitä on enemmän, työ kestää samassa suhteessa vähemmän. Työhön käytetty aika ja työntekijöiden määrä ovat kääntäen verrannollisia. Me laskemme 2 esimerkkiä. 750 grammaa tomaatteja maksaa 1,99 euroa. Mikä on tomaattien kilohinta? Tee ensin taulukko. Taulukon otsikot ovat määrä ja hinta. Sitten laita luvut taulukkoon. 750 grammaa tomaatteja maksaa 1,99 euroa. 750 grammaa on määrä ja tämän hinta on 1,99 euroa. Tehtävässä kysytään kilohintaa. Se tarkoittaa samaa kuin kuinka paljon maksaa 1 kilogramma tomaatteja. Taulukossa on 750 grammaa. Meidän täytyy kirjoittaa 1 kilogramma grammoina. Se on 1000 grammaa. Me emme tiedä hintaa, se on x.
Me piirrämme nuolen niin, että nuolen suunta on suurempaa kohti. 1000 grammaa on suurempi kuin 750 grammaa. Nuoli osoittaa suurempaa lukua. Mitä tapahtuu hinnalle? Kun ostamme enemmän tomaatteja, me maksamme enemmän. Me laitamme nuolen kohti suurempaa hintaan. Nuolet osoittavat samaan suuntaan. Se tarkoittaa, että on suora verrannollisuus. Sitten me teemme verrannon. Me saamme taulukosta suoraan luvut. 750 suhde 1000 on yhtä suuri kuin 1,99 suhde x. Meidän täytyy ratkaista x. Ensin me kerromme ristiin. 750 kertaa x on yhtä suuri kuin 1000 kertaa 1,99. 750x on yhtä suuri kuin 1990. Sitten me jaamme molemmat puolet 750. Me kirjoitamme laskutoimituksen. 750x jaettuna 750 on x, ja 1990 jaettuna 750 on 2,65333 ja niin edelleen. Me pyöristämme vastauksen. X on noin 2,65. Lopuksi me kirjoitamme vastauksen. Tomaattien kilohinta on 2,65 euroa. Esimerkki 2. Juhliin on kutsuttu 12 vierasta. Jokaiselle vieraalle on varattu 2 palaa kakkua. Juhliin saapuu 8 vierasta. Kuinka monta palaa kakkua jokainen vieras saa syödä? Tee ensin taulukko. Nyt taulukon otsikot ovat kakkupalat ja vieraat. 12 vieraalle oli varattu 2 palaa kakkua. Juhliin saapuu 8 vierasta. Kuinka monta palaa kakkua jokainen vieras saa syödä? Eli nyt kakkupalojen määrä on x. Me piirrämme nuolen niin, että nuolen suunta on suurempaa kohti. Kun vieraita on vähemmän, on vieraille kakkua enemmän. Eli nuoli osoittaa kohti x. Ja 12 vierasta on enemmän kuin 8 vierasta, joten nuoli osoittaa 12. Nyt nuolet osoittavat eri suuntaan. Se tarkoittaa, että on kääntäen verrannollisuus. Sitten me teemme verrannon. Me otamme verrannosta ensimmäisen suhteen suoraan taulukosta, eli 2 suhde x. Ja toinen suhde otetaan kääntäen. Eli käännetään taulukon luvut niin, että 2 suhde x on yhtä suuri kuin 8 suhde 12. Sitten me ratkaisemme verrannon. Me kerromme ristiin. X kertaa 8 on yhtä suuri kuin 2 kertaa 12. 8x on yhtä suuri kuin 24. Me jaamme molemmat puolet 8:lla. 8x jaettuna 8 on yhtä suuri kuin 24 jaettuna 8. X on yhtä suuri kuin 3. Lopuksi kirjoitamme vastauksen. Jokainen vieras saa syödä 3 palaa kakkua. Katsotaan lopuksi vielä ohje. Tee ensin taulukko. Selvitä, onko suoraan vai kääntäen verrannollinen. Piirrä nuolet.
niin että nuolen kärki osoittaa suurempaa lukua. Jos nuolet ovat samaan suuntaan, kyseessä on suoraan verrannollinen. Jos nuolen kärjet osoittavat eri suuntaa, on kääntäen verrannollinen. Tee taulukosta verranto. Muista, jos kyseessä on kääntäen verrannollinen, niin käännä jälkimmäisen suhteen luvut. Sitten ratkaise verranto ja lopuksi kirjoita vastaus.